jotkut ihmiset, jotka päättää päivänsä, niin ne ei välttämättä niin sano mitään kellekään, ja sitten ne saattaa olla ulospäin silleen tosi iloisia. Niin kyllä. Ja me luulen, että mulla oli ihan samanlainen juttu, niin koska mä aloin miettimään jo tapoja, millä tavoin voit päättää päivän. Tervetuloa ihmiset yllätysjakson pariin. Tästä ei meikällekä huudeltu, koska me haluttiin pudottaa tällainen drop it shitti tähän. Nimittäin Ohoteisen taas podcasti täytti 1 vuotta, joten tervetuloa. Oho. Tein sen taas. Podcastin pariin ja käydään kakekaan vähän vuotta läpi ja hullutellaan. Ja fiiliksiä. Mieti oikeasti, vuosi ollaan tehty tätä hommaa. Aloitettiin tosiaan, tuliko eka jakso 3.9.2023? Ei. Ei varmaan, mutta YouTube-kanava perustettiin 31.8.2023. Niin olikin, joo. Mutta koska se droppasi se eka jakso? Se oli varmaan joskus tälle, olisiko ollut 3.9. jotain tätä luokkaa, mun mielestä se oli. Ja koska mulle tuli muistutus äijältä joku semmoinen tarina, minkä se laitoit, että vieraaksi tulossa somen öljykeisari, mutta sekin oli niin kuin nyt. Että me sitäkin jo promottiin melkein heti, kun me alettiin tekemään tätä podia. Joo, mutta ihan älytön reissu ollut tää vuosi tässä. Ja nyt kun miettii, että missä pisteessä ollaan, niin ollaan käyty Suomen top 3 podcast Spotifyssa, mikä on ihan älytöntä. Ja mikä sulla oli fiilis silloin, kun me lähdettiin tekemään tätä? Mä kyllä itse tiesin että meillä on kultaa käsissä, mutta en mä tiedä, että tässä on näin hyvä meininki. Ennen kuin me vastaan tuohon, niin me tajusin just, että mä oon pukeutunut niin kuin semmoisen hautajaisen. Niin joo, mä en tiedä mikä sulla on. Ehkä sä hautaat sen vanhan köyhän minä ja nouset nyt uutena podcast-miljonäärinä. Rikkaana miljonäärinä. Niin. Mutta fiilikset? Joo. Ootas, mä yritän palata siihen aikaan takaisin. Silloin oli muita juttuja mielessä tietenkin paljon, mutta... Mitä sulla oli silloin mielessä? Mulla oli alkava masennus. Niin oliko se silloin niin kuin lähdössä käyntiin, kun mä soittelin? Niin? Me olin töissä silloin siellä yhdessä paikassa, mitä ehkä tästä puhutaan myöhemminkin lisää enemmän meidän podissa. Ja oli aika paljon semmoista ongelmaa, ja mä olin koko ajan puhelimella Twitterissä. Joo, mä muistan. Mun ruutuaika oli parhaimmillaan 18 tuntia. 18 tuntia? 18 tuntia. Me vedin ennätys. Me postasin sen Twitteriinkin, ja ne kysyi siellä siis englanniksi multa silleen, että miten tuo on mahdollista. Niin sitten mä sanoin, että se on mahdollista, kun on vaan tarpeeksi pakkomieltäinen. Ja kelaat, että sä olit töissä silloin? Niin, me olin. Palataanko yhteen hetkeen, kun voidaanko mä muistaa sitä työhetkeä, kun sä olit töissä? Voidaan. Joo, niin kun mä mietinkin silloin, kun oltiin töissä yhdessä nimeltä mainitsemattomassa paikassa, niin äijä oli koko ajan puhelimella. Mä olin ihan koko ajan puhelimella. Mä olin niin konahtanut, että jotain työtehtäviä piti tehdä, niin... niin, mä muistan, että äijä mä kanssa 8 tuntia siellä takahuoneessa olit puhelimella. Joo. Mitä sä teit sillä? Mitä sä teit? Mä kirjoittelin niitä twiittejä, mutta suurimmaksi osaksi niin me vaan selasin sitä silleen pakkomielteisesti. Niin me olin siellä Twitterissä, siis kirjoitin sinne juttuja, twiittejä, mutta käytännössä niiden tekemiseen menee joku tunti. Niin sitten mulla jäi niin 17 tuntia. Mutta siellä oli kaikkia semmoisia, niin jos mä sanon mitä positiivista siellä oli kaikkia semmoisia live-podcasteja kanssa, mihin me osallistuin silloin englanniksi. Mutta sitten niin tavallaan sen turhan ajan sieltä me olin vaan siellä pakkomielteisesti, koska mä ahdistin niin paljon. Ja se on jännä se, miten se masennus alkaa. Ja sitten tietenkin siinä oli se, että me en käynyt tuolla itsehoitoryhmissä. Niin me luulen, että mun kohdalla se meni sen takia siihen, että koska me en käynyt niissä itsehoitoryhmissä. Koska nyt mulle tuli semmoinen 3 kuukauden tauko niistä, ja sen jälkeen kun me aloin taas käymään sieltä, niin mun masennuskin hävisi. Ilman lääkitystä, vaikka ne yritti puskea mulle lääkitystä. Mutta joka tapauksessa, niin mulla oli koko ajan semmoinen, jos me lopetan tän, niin jotenkin, tiedätkö, se on vähän niin kuin kamaa. Niin. Että jos me lopetan tän, niin kaikki romahtaa. Niin, että sitten jos lopetat sen Twitterin selaamisen, niin se joudut kohtaan sen sun fiiliksen. Niin, se fiiliksen. Niin. Ja siis me olin Norjassa silloin aikaisemmin kesällä, ja ne oli niin kypsiä meikäläisiä, kun mä olin koko ajan puhelimella. Ja sitten kävi hauska juttu, me sain bännin Twitteriin, se shadow-bänni. Joo. Eikö se oli semmoinen ihan kunnon bänni, että mut lukittiin ulos sieltä 7 päiväksi, koska me spämmäsin jotain juttua siellä. Niin sitten kaikki ne alkoi nauraa, että tää on just hyvä. Ja me oli niinku oikeesti niinku kamajutut, että alkoi viekkarit samaten. Voi vittu saatana, mitä helvettiä. Niin, että mitä tässä, me muistamme huusin siinä mun autossa silleen, että voi jumalauta saatana kyrvät, että miksi te olette bännännyt mut. Ohoteisen taas podcast tekee tunnetusti yhteistyötä Rehab 365 kanssa, joka tarjoaa Minnesota-mallin hoitoa rymättylässä.
Ja niiden vastaava ohjaaja Juha Lantz on myös meidän yhteistyökumppani, jonka blogia pääsee lukemaan Rehabin sivulta tai meidän sivuilta ohoteesentaas.fi. Ja sieltä voi lukea enemmän addiktiosairaudesta ja sen eri ilmenemismuodoista. Mikäli kaipaat kesäiltaan tekemistä tai kesäpäivään tai alkavaan syyspäivään tekemistä, niin huvilalautta.fi. Sieltä voit vuokrata saunalauta ja lähteä porukalla Pyhäjärvelle seilaamaan. Me käytiin Kaken kanssa tutustumaan tähän saunalauttaan ja lähtö tapahtui Laukon torilta, eli ihan ytimestä. Ja tästä löytyy video itse asiassa meidän Instagram-kanavalta. Ja tämä oli hieno lautta. Tähän sisältyi kaikki. Saunan lisäksi oli suihkut, vessat ja yläkerrassa oli 44 tilaa, oli grilliä ja istumapaikkaa, joten vähän suurempikin porukka mahtuu sinne, joten huvilalautta.fi. 300 € 2 ekaa tuntia, siitä eteenpäin 100 € tunti, joten ei muuta kuin Pyhäjärvelle saunomaan ja rillaamaan ja nauttimaan. Ohoteisen taas podcastin yhteistyökumppana meillä on kahveroosteri, joka pitää meidät virkeänä. Ja tämä on tamperelainen kahvipahtimo, joka on olemassa kaikkia kahviystäviä varten. Ja heidän pahtimoltaan Hatanpäältä saa kahvia suoraan tuorena matkaan ja tuohon tulee heidän kotisivu, minkä kautta voitte käydä katsoa valikoimaa ja Oho 15 koodilla saa kaikista verkkokaupan tuotteista -15% alennusta, joten ei muuta kuin juomisiin. Eikö sä tehnyt jossain vaiheessa ihan rahaakin sä Twitterillä? Tein, mutta onko se nyt kuopattu kokonaan? Ei se kuopattu ole, mutta emme jaksa nyt kirjoitella sinne, että koska itse asiassa Twitterin ansiosta me mietin, että mä olen niin tätä juttua äijän kanssa tekee täysillä, että me ajattelin, että me panostan tähän nyt täysillä. Ja sit, koska me periaatteessa lopulta puhuin se Twitterissä samoja asioita, mitä me puhun sun kanssa tässä, niin sitten me ajattelin, että ei ole järkevää panostaa, tiedätkö, moneen juttuun yhtä aikaa. Niin vanha sanonta, että kun ratsastat 2 hevosella, niin repee haarat. Niin, tai on 5 vaimoa yhtä aikaa. Se on ihan perus. Ja sitten tyttöistä on vielä päällä. Mut kaikki oikeasti meni tosi silleen tarkoitusti, koska mulla alkoi silloin toi TikTokki, mitä mä en nykyään ihan hirveästi enää käytä, mutta se alkoi silloin trendaa. Ja sitten Karin kanssa just yltiin silloin podcastista, mutta Karille tuli omia podcasteja ja sitten mä olin, kuka tulee? Sitten mä tuli vaan mieleen, että äijää kysyn, koska mä tiesin sitä Twitteriä, mutta mulla oli aina semmoinen kuva, että sä et viitti näistä asioista puhua julkisesti, mutta sä olit hivenen ajatukselle lämmennyt jo valmiiksi, kun mä soitin sulle sitten. Ja muistaakseni itse asiassa me törmättiin, tää oli ennen koko hommaa, me en muista sitä tarkkaan ajankohtaa, mutta törmättiin sen Ratina ja Koskarin välissä. Ja sitten me kerroin sulle jotain mun Twitter-juttuja ja äijä mietti silloin vielä, että alaksi tekemään jotain somea. Se ei ollut vielä ainakin päättänyt mun mielestä, että mitä. Tämä oli itse asiassa paljon aikaisemmin. Niin oli. Koska siitä, kun me nähtiin, niin ei kauan mennyt, kun alkoi tulee kaikenlaisia semmoisia, oliko se lanssissa istuit ja joo, kaikenlaista hassuttelua. Niin, sellaista hassuttelua. Niin. Joka oli tavallaan, siitähän se varmaan lähti. Siitähän se lähti. Se TikTok on tommonen niinku länsimaalaisten aivottomien paikka pyöriä, mutta sitten mä rupesin tekemään sinne ihan läpällä tommoista asiallistakin kontenttia. Se lähti sitten liikenteeseen ja luojalle kiitos siitä. Nyt ollaan tässä ja ollaan päästy tekemään tätä Timangia. Suomen parasta podcastia. Ehdottomasti Suomen suosituin podcast. Ja annetaan nyt oikeasti, niin kuin ollaan annettukin, mutta Alekseille isot kredit. Alekseekin voi näyttää naamansa, jos haluaa. Hän on meidän mystinen taikuri täällä kaiken takana. Niin pointti oli se, että me oltiin tulossa tänne kuvaamaan sitä meidän jaksoa. Pointti oli, että me kuvataan voi olla mikeillä. Tuohon laitetaan iPhone tuohon päähän. Ja mä piti kysyä Alekselta, voiko tulla näyttää, miten nämä mikit toimii. Sitten kun tultiin paikan päälle, niin Aleksel oli laittanut YK 3 kameraa tuossa, että kokeillaan tällaista juttua. Me en itse asiassa muista Me en muista, kun Aleksel oli tossa. Mutta sitten jotenkin me oli varmaan niin itsekeskeinen. Se oli niin jännittynyt. Niin. Koska se just sanoi tuossa, että mulla oli semmoinen, että mä en haluaisi puhua näistä asioista. Niin se oli todellakin silleen, että me pitkään ajattelin, että julkisesti ei pidä puhua näistä asioista. Mutta sitten ensimmäisen jakson oikeastaan aikana jo tajus sen, että näistähän me ollaan puhuttu koko ajan. Niin, aina. 10 vuotta. 22 vuotta niin, puhunut näistä asioista. Niin. Eri paikassa tietenkin. Ja se toinen juttu, mitä sen jälkeen tapahtui, mikä on edelleenkin outo juttu, että sanotaan 99% ihmisistä ei puhunut mulle mitään tuosta päihdejutusta. Eikö siinä oli joku semmoinen, en tiedä oliko sulla semmoinen epämääräinen pelko? Ei mua kiinnostanut kyllä yhtään. Että ihmiset alkaa jotenkin, että toi on se narkkari! Ei. Mutta kyllä mä ymmärrän, jos säkin mietit, mutta mä en itse miettinyt sitä enää. Me muistamme siinä ekassa, mutta me huomasimme, että mitään ei niin tapahdu. Mun olisi pitänyt se tajuta, koska me olin kertonut sen siellä Twitterissä jo aikaisemmin. Me ei ketään sielläkään kiinnostaa. Just näin. Ja siis sille varmaan aiemmin olisi kiinnostanut, mutta mä muistan, kun se eka lehtijuttu, mullahan lähti se homma itse silloin alkuvuodesta, musta tehtiin se lehtijuttu, kun valmistuin palomieheksi, sitten tuli se tausta ja tälleen.
Niin sitten jotenkin Jumala valmisti itse oma arvontuntoa ja itsetuntoa niin vuosia oikeastaan sitä. Mä muistan, kun joskus oli tosi vaikeutta esimerkiksi kehuja vastaan. No. Sitten vanhemmat valtiomiehet sanoivat, että ensi kerralla joku sanoi sulle, että hei, hyvin tehty, niin kiitä. Sitten kun rupesi aina kiittää, niin tiiäksä, sitten rupesi oman arvontuntokin, itsetuntokin kasvamaan. Sitten mä ajattelin, kun me tehtiin se lehtijuttu, että okei, että mä nyt kerron koko Tampereelle lehtijutussa mun taustat. Mutta mitä sitten? Mä oon käyttänyt 10 vuotta, nyt mä oon palomies. Kuka muu tekee tälleen? Niin. Kukaan muu. Eikä siis silleen ylimielisesti, mutta siis silleen, että se on ollut tämä mennyt, että nyt ollaan koulutettu ja jotta me voidaan tästä tää kääntää voitoksi, niin kerrotaan meidän kokemuksia muille. Ja mä oon aina sanonut ihmisille meistä niin tästä podcastista, että on vaikea löytää tämmöistä kombinaatiota. Palomies, joka on uskossa, ollut raittiina 12-13 vuotta, entinen vapaaottelija, sairaanhoitaja, joka on ollut 22 vuotta raittiina. Se voi löytää palomiehiä. Varmasti. Se voi löytää raittiita, se voi löytää uskossa olevia, mutta se kombinaatio. Niin, tässä on niinku taikaa. Timantti. Onko sun käsitys Jeesuksesta muuttunut tämän vuoden aikana? Miten se meni se yksi? Mitä mun elämästä puuttuu? Jeesus. Mutta onko muuttunut niinku uskoa sitten? Miten sä oot kokenut sen, kun me ollaan tässä vuoden kuitenkin tässä pyöritty seurakunnassa? Tämä on tullut hienoa, että me ollaan päässyt, kiitos Tampereen helluntai-seurakunta, että me ollaan saatu tehdä tätä podia täällä. Kiitos Tampereen helluntai-seurakunta. Täällä on käynyt Suomen ykkös-rokkitähtiä, näyttelijöitä, somepersoonia. Niin, meidän seurakunnassa. Ihan uskomatonta. Ja niin, onko sun ajatus tai näkökulma mitenkään muuttunut tässä, kun me Aleksen kanssa kahtena hihulina pyöritään tätä sunkaan, niin tässä käy välillä, tiedätkö, pyhä henkikin ovella pyörähtämässä, niin onko mitenkään muuttunut fiilis? Mä onko se ylänapin, kun me sanon. Niin mä tiedän, alkoi kahistaa. Me sanotaan nyt niin suoraan, kun voi olla, että ei. Joo. Koska me on ton asian kanssa elänyt aina jotenkin ihan lapsesta asti, että kun äiti oli kristitty, vaikka ei ole millään tavalla uskossa, ja isä muslimi, niin mä oon tavallaan sen uskon asian kanssa elänyt koko ajan, niin mua ei häirittä se yhtään. Ja mua ei häirittä puhua sitä asiasta. Itse asiassa me en mieti sitä oikeastaan ollenkaan. Et se oli jännä siinä latessakin, kun se vähän yritti mulle puskea sitä juttua siinä, niin mua ei niinkö, koska mä ajattelen sen uskon niinkö jutun silleen, että esimerkiksi muualla maailmassahan sitähän voi puhua ihan avoimesti. Eikä kukaan ole silleen niinkö yhtään ihmeissään siitä, mutta Suomessahan se on vähän semmoinen tabu niinkö puhua tai sanoa. En tiedä, onko se enää, mutta se on ainakin ollut semmoinen tabu puhua uskonnosta. Niin jotenkin me ajattelen, että ei se mua häiritty yhtään. Niin, en mä ehkä häiritte, mutta onko Jeesus kolko tullut sydämeen? No, ei mä edelleen paatunut. Tehdään tätä hommaa eteenpäin. Ja mutta silleen niinkö me uskon myös Jumalaan, mutta niinkö me puhutaan siellä jossain kellareissa. Niin, kusisissa kellareissa. Niin, miten se meni? Itseämme suurempi voima. Joo. Jotenkin silleen. Vitsi, tuossa mulla on joku tosi hyvä juttu, minä piti nyt tarttua. Niin, tohon itse asiassa, että siis kyllähän Suomihan kristitty maa, siis perustettu kristiuskolle, mutta 2010-luku on ehkä vähän niin kuin pilannut sitä, että ihmiset ei usko sanoa, että on kristitty, koska kaikki muu tommonen, tiedätkö, sekoilu on niin kuin. Niin. Mutta mikä siinä on? Miksi se on niin tabu? No se on varmaan, kyllä se varmasti vaikuttaa myös paljon se, että mä tykkään Päivi Räsäsestä ja siinä on oikeasti mietin nainen, joka vetää tuolla yksin näiden mielipiteiden kanssa eikä pyllistele kellekään, niin varmasti se vaikuttanut, kun Päivi Räsänen on sanonut tosi niin kuin suoraa mielipiteitä ja arvomaailmaansa, niin sitten ihmiset leimaa se jotenkin sillain kaikki kristityt silleen, että tai sellainen tuomitsevuus tulee, tiedätkö, siihen ilmapiiriin. Niin mä uskon, että se on muuttunut aika paljon. Niin kuin se oli aika kärkäs niiden mielipiteidensä kanssa. Kyllä. Niin se on varmasti paljon leimannut, mutta nythän viime aikoina on tosi paljon tullut urheilijoita, suomalaisiakin urheilijoita, yleisurheilijoita varsinkin, että ne niinku painaa tuolla lehtijutuissa voittanut jonkun 100 metrin juoksun, niin äijä tuulettaa Raamattu kädessä ja nyt tuli joku korkeushyppäinen. Mun mielestä tossa on sitä ballsia. Ja sit kukaanhan ei niinku tavallaan, tää on jännä ilmiö, kukaan ei yhtään edes huomauta siitä mitään. Jos esimerkiksi jalkapallomatsissa ne tekee sen ristin, ne on kaikki uskossa. Niin kaikki italialaiset, kaikki brasilialaiset, ne on kaikki aina uskossa. Niinhän ne on. Niin, no on ehkä jotain kommentteja tulee, no aina joltain peräpervolta, perähikieltä. Niin joo. Mut sitten on ok, kun en mä viitin mennä enää siihen. Suoraan. Niin. Eikö mulla on jotenkin tosi semmoinen pervo liittyy jotenkin Pride-kulkueeseen, mutta ei mennä Prideen. Ei ole poliittista kanteelta. Mutta hei, mennään vähän siihen syksyyn vielä siihen
mä huomasin siinä, kun me ruvettiin sitten tekemään tämä juttu, niin äijä oli aika välillä aika maassa ja masentunut, niin miten se sitten alkoi helpottaa? Mä muistan, sä kerran sanoit, että mulla jollakin automatkalla kerroit, mitä asiat oikeasti on jo. Mutta kyllä sitä vielä hetki meni, että hommat alkoi luistaa, niin mitä sä oikein hommaisit silloin, kun sä olit masentunut? Pitikö podi sut hengissä? Podi piti mut hengissä, koska me en käynyt niissä itsehoitoryhmissä. Jos ei niissä käy, niin sitten tavallaan ei saa minkäänlaista feedbackia mistään oikeastaan. Ei saa, kun sehän se koko homman idea on, että sä istut siellä ja kuuntelet muita. Niin sitten tavallaan tämä podi, me luulen, että tähän piti mut raittiina. Koska sitten kuitenkin se oot addikti, vaikka jos mitä, niin sä oot addikti. Niin sitten kun me puhutaan tässä suoraan kaikkia näitä asioita, niin kyllähän se yhden jutunkin iso kirja sanoo silleen, että 2 addiktia keskustelee keskenään, ne huomasi, että ne pysyy raittiina sen avulla. Niin me luulen, että että me tehtiin tää podia ja sitten nämä tietenkin ennen podia ja sen jälkeen keskustelut, niin piti jotenkin kasassa. Vaikka suoraan sanottuna mulla ei missään vaiheessa tehnyt mieli käyttää mutta mun teki mieli kuolla. Oliko sulla aamu, alkoiko silleen, että minkälainen sun aamu oli, kun sä heräsit? No siis mehän herännyt aamulla, koska me en saanut unta öisin. Niin. Me olin koko yön hereillä ja ihan pakkomielteisesti. Me muistamme kuuntelin jotain äänikirjoja ja sit mun ajatukset oli niin negatiivisia, että se on vaikea niin selittää, miten koko ajan semmoinen ääni oli päässä, joka sanoi, että kaikki menee vituiksi. Ja sitten me ajattelin, että kaikki menee vituiksi. Ja kaikki meni vituiksi. Paitsi tämä podi. Niin. Ja sitten me valvoin koko yön, koska me en saanut unta. Me muistamme, me vedin melatoniinia. Me vedin jonkun 10 melatoniinia. Koko ajan denssi suussa. Koko ajan. Niinkö molemmissa huulissa vedin denssi koko ajan. Ja sitten semmoinen, että sydän hakkas 1100. Sitten joskus 6 aikaa aamulla me sai unta. Heräsin varmaan joskus 2 aikaa päivällä, kun ne työt loppu siinä kohtaa. Semmoinen se oli se niinkö päivän rytmi silleen. Täytyy sanoa, että kyllä sitten niinku huokukin ajasta jossain kohtaa. Sä tulit tännekin jaksoihin äänittäessä, niin no sä kyllä pulkkasitkin sellaiset pepepatukoita kuin 10 päivässä. Naama turvonneen ja silmät mustana ja joku kyllä laittoikin kommentin, että on sairaan näköinen. Yksi mun kaveri laittoi, että äijä on vanhentunut ja voithan se huonosti silloin. Niin me voi, ja se näkyy. Ja siis voi sanoa, että se ei ollut enää mikään sellainen bulkkauskaan, vaan se oli vaan sitä, että oli niin. Eka me laiduin ja sitten me vaan söin mitä sattuu. Joo. Ja se näkyy fyysisesti, se näkyy henkisesti. Mutta jotenkin näissä podeissa sitä heräsi eloon, koska me keskusteltiin näistä asioista. Ja sitten varmaan semmoilla rutiinillakin, kun on tottunut juttelemaan. Et se oli ainoa paikka, missä pystyy tavallaan puhumaan näistä asioista. Mutta se on kyllä paha se niin masennus, koska me oli myös erittäin vihamielinen. Koska me siinä jossain kohtaa lähdin hakemaan apua ja sitten joku Kelan joku sanoi mulle jotain suoraan, niin mekin sanoin aika suoraan takaisin sieltä negatiivisesta jutusta käsin, tiedätkö, silleen. Ja se oli jotenkin vaikea siinä, mutta me luulen, että se kun ajettiin siinä autossa, me avauduin äijälle, niin sen jälkeen itse asiassa se mun toinen kaveri soitti. Että se oli se ratkaiseva kohta. Niin kuin, että se tavallaan kyllä, koska me oikeasti siinä kohtaa suoraan sanottuna me aloin miettimään kaikkea, niin kuin, että mitä voisi tehdä itselle. Ja sillehän se monesti menee, jos olet katsonut niitä juttuja, että jotkut ihmiset, jotka päättää päivänsä, niin ne ei välttämättä niin sano mitään kellekään, ja sitten ne saattaa olla ulospäin silleen tosi iloisia. Niin kyllä. Ja me luulen, että mulla oli ihan samanlainen juttu, niin koska mä aloin miettimään jo tapoja, millä tavoin voit päättää päivänsä. Niin aika rankkaa. Aika rankkaa. Mutta tää on jännä just, kun mehän aina vähän niin nauretaan kaikelle, niin se on, niin tääkin on mun tapa suhtautua siihen asioihin. Et me joskus, mä muistan, oliko mun mummu hautajaisissa, niin kaikki alkoi itkemään, niin mä aloin ihan räkäisesti nauramaan siellä. Me oli ihan pikkupoika. Niin. Me en saanut käsitellä mitenkään muuten sitä. Itse mä muistan muuten saman kokemuksen meidän Uki hautajaisissa 96. Mä olin silloin 4-vuotias. Mä näin, kun mun vanhin veli itki, niin mä rupesin naurattaa. Ja muakin nauratti, että me itki. Joo. Mä muistan muistan ihan selvästi, kun me istuttiin siinä, joo. Mikähän se fiilis siinä niin on, että vai onko se ihan normaalia kaikille lapsille alkaa nauraa? Me luulen, että se on normaalia, niin. Koska me ei naurannut sille kuolemalle tietenkään millään tavalla, vaan me nauramme sille, että kaikki vollotti siellä silleen vuolaasti kyyneleitä joka puolella, sitten me vaan nauraan susta. Hysteeristä naurua. Kunnon jokeri. Joo. Äiti veti kilarit siitä. No varmaan. Mutta sitten se joo, on paljon ollut vieraita. Vitsi, olisi kyllä se hauska tarina sulla Annikan jaksosta, mutta voidaanko me sitä käydä läpi?
Ei käydä sitä läpi. Vielä. Mutta Aleksei tietää sen keissi. Ei kyllä se varmaan. Joo. Milloin me voidaan käydä se läpi? Käydään myöhemmin. Joo. Ei vaan kellekään voi tapahtua niin. Niin, paitsi mulla. Niin. Miten häijän syksy meni sillä? Mikä sun fiilikset oli? Ja kuitenkin alettiin tekemään tämmöistä podia. Ja... Mulla oli ihan hiton hyvät fiilikset koko ajan. Taisi silleen, että mä tiesin, että meillä on timanttia käsissä, mutta en tiedä todellakaan, että se lähtee näin hyvin. Mutta koko ajan tehtiin duunia ja sitten mä kävin muutamassa podcastissa vierailemaan ja oli kovaa haippi yhtäkkiä päällä. Tai onhan se vieläkin, mutta niinku, oli kaikkea. Niitä on ehkä vähän rutinoitunut. Niin. Mutta kyllä mä niinku edelleenkin tosi fiiliksi tästä ja nyt toi on siistiä. Me ehkä tänään saadaan muuten hupparit. Mä menen näkemään sitä paitaa kohta. Muistatko sen yhden hetken, kun me oltiin töissä samaan aikaan, me mietittiin tämän podin nimeä? Joo, muistan. Niin mitä muita nimivaihtoehtoja meillä on? Se oli toi riippumattomat. Hitto miten tylsä nimi. Tuli mieleen se vanha leffa, se Spede-leffa, Hirttämättömät. Joo, tai joku riippumaton podcast, riippumattoman, Ne. Ja sitten joku keskustelu. Niin, jos me kysyttiin yhdeltä meidän kaverilta, niin tätä ehdotettiin, niin se ei pitänyt tätä hyvänä ideana. Ja mä ymmärrän, että jotkut ei pidä, mutta mietit, siis mä muistan, mä sanoin yhdelle kustantajallekin, kirjakustantajalle ynnä muuta, kun mä sanoin, että meillä on tämmöinen podi, se oli että hitto, on hyvä nimi, että heti pistää miettiä, että mitä toi nyt meinaa. Oops, I did it. Me puhuttiin silloin puhelimessa, niin sanoiko sä se ohoteen sen taas? Joo. Jotenkin se lähti sitten. Mä olin silloin itse, joo. Mulla oli se Britneyn biisi mielessä. Joo, se oli todella hyvä idea. Mä heti sytyin kyllä siihen. Se itse asiassa tuli siitä mieleen, kun mä olin joskus Irlannissa, se kylpylässä töissä, oli EM-kisat, vuosi oli 2000, ja me oli tekemässä lähtöä sieltä Provinssirockiin, kun mä kerron tämän ekassa jaksossa, ja sitten me muistamme siivosin se moppi kädessä siellä. Sitten sieltä tuli, oops, sitten mä olin yksin siellä, mä olin tanssin se moppi kädessä siellä. 20-vuotias kakee, pikku humme päissään. Hyvä biisi. Hyvä biisi. Joo, mehän mietittiin sellaista Podomin versio tähän introksi, mutta ei ole nyt laitettu. Aleksi Laiho, kun ei saatu vieraaksi, sehän menehtyi kans päihteiden seurauksena. Mikä elin sillä sanoi itsensä irti, mutta rauha hänen sielulle. Joo, ja tosiaan toi, että nyt niinku on kaikenlaisia uusia, siis se on ollut tässä niinku yksi parhaimpia juttuja, mitä tässä nyt on se, että ensinnäkin meillä on aktiivinen kuulijakunta, kenen kanssa meillä on kommunikointi, jengi laittaa viestiä, ja ihmiset tulee livenä juttelemaan. Se oli hitsin hämmentävä hetki silloin, kun oltiin Tammerfesteillä, ja sitten jengi tuli juttelemaan meidän livenä. Niin oli. Joku pyyti yhteiskuvaa. Ja... Niin ne mimmit tuli sieltä, ja ne pyysi yhteiskuvaa. Niin se oli vaan sellainen jännä hetki sille, että jos toi olisi kaikki tapahtunut 10 vuotta sitten, niin se olisi mennyt mulla hattuun. Mä olisin silloin, että ei vitsi, tässä ollaan niin erikoismiehiä. Mutta kun nyt tiedät, että eihän mä tehty itse tämän eteen periaatteessa mitään, että me ollaan mokailtu elämässä ja armosta saatu uusi elämä. Ja sitten viisaus jakaa sitä eteenpäin. Kyllä. Niin ei tästä oikein voi ottaa itselle mitään respekteä. Mutta ehkä taputtaa sille, hei, että rohkea veto. Niin, ja sitten tietenkin, että ollaan me tehty tätä joka... No joo, kyllä me tehdään töitä tän eteen. Niin, mutta mun mielestä sä summasit sen niin hyvin siinä yhdessä videossa, että minkä se postasikin just, että aletaan tekemään tätä podcastia, että autetaan ihmisiä siinä, että miten selvitään addiktiosta, puhutaan maskuliinisuudesta, miehisyydestä, seksuaalisuudesta. Mitä siinä olikaan niitä juttuja, niin mun mielestä summassa jotenkin niin hyvin tämä juttu, että koska meillä on ihan helvetisti kokemusta kaikesta. Niin. Kun ei tässä mitään nuoria poikia olla enää. Niin miksi me ei jaeta sitä kokemusta muille, koska kukaan muu ei tee sitä. Niin. Ja me kuitenkin eletään tälläkin hetkellä raitista elämää. Kyllä. Eli kaikille tiedoksi, me emme käytä huumeita, enkäpä alkoholia, koska alkoholi on huume. Kaikki nykyään tulee kyselemään multa kaveritkin, että onko alkoholi huume, ja kyllä läpää. Se on lähtenyt hyvin lentoon tuo juttu. Mitä mieltä sä oot sitä alkoholia? Se on täys huume. Mutta mitä mieltä sä oot siitä, että me aina puhutaan siitä? Se on meidän juttu. Niin. Se, että se ärsyttää ihmisiä, ihmiset kommentoi siihen, niin tarkoittaa vaan sitä, että se toimii. Me luulen, että ihmiset on loppupeleissä aika itsekeskeisiäkin sen asian kanssa, että kun ne kirjoittaa sinne, että olipa tyhmä kysymys, kaikki tietää tämän mielipiteen. Koska se faktahan on, että kaikilla on eri mielipide asioista. Erilainen, se oli, joo. Niin, eikä, jos joku on sitä mieltä, että sillä on hyvin selkeä toi asia, niin hyvä niin, mutta kaikille se ei ole selkeä asia. Miksi muuten ihmiset kyselis meiltä niin kommenteissa välillä, että käytättekö alkoholia, mitäs mieltä olette alkoholista? Niitähän tulee välillä näitä kysymyksiä.
koska ihmisillä on ajatuksia tässä. Mutta edelleenkin juokkoa viinaa sitten tekee mieli. Niin juokaa viinaa, se on laillista huumetta. Niin. Mutta minun mielestäni se on, niin. Eikä me tässä nyt saarnata, että me ollaan myös tehty selväksi se, että ei kaikki, jotka juo, ole alkoholista. Suurin osa vaan. Niin, eikä kaikki, jotka harrastaa esiavallista seksiä, ole seksiaddikteja, mutta suurin osa. Suurin osa. Niko Hovinen sanoo, tämä on kiva, kun voi, tämä on muuten kiva, kun voi sitaatteja meidän jaksoista. Joo, jep. Että sössöttää sulkapallo suussa tuolla. Niin. Se oli mun mielestä helvetin hyvä. Niin se oli Niko Hovinen. Se oli Hovisen Niko. Ai että, eli kiitetäänpä tässä kaikkea. Kiitos ensin kaikki meidän vierat. Kiitos erityisesti Lupe Hakkis. Kyllä. Meidän ensimmäinen vieras. Kiitos Annika Kotoneva. Ihana Annika. Kaunis missä blondi, missä olet. Ja sitten Kari Hautamäki. Mentaalisavuke. Viljami Myllylä. Mika Törrö. Niko Hovinen. Niko Lingman. Niko Lingman. Antti Reini. Joel Hokka. Joel Hokka, huhhuu. Jesse Palanto. Veli K. Ihan älyttömiä nimiä, hei. Ja Hanna Elomaa. Kyllä. Maisa Inkeroinen. Kyllä. Ja kiitetään tosiaan etukäteen, että Ville Valo, kiitos kun tuut meidän podcastiin, Jonne Aaron, Jari Sarasvuo. No Jaria ei meinaa kyllä oteta, kun me ollaan huudeltu sen perään, niin me ollaan isompia kuin Jari, niin ei tarvitse tulla. Kiitos myös Patrick Laineelle, kun hän on tulossa. Niin, kiitos Patrick Laine, että ensi kesänä nähdään. Ehdottomasti. Sillähän on se kampanja nyt tässä mielenterveysjuttuja. Patrick, tämä olisi erittäin hyvä alusta sulle tuoda sanomaa. Kyllä. Ja mehän otamme sut vieraaksi. Just näin, ehdottomasti otetaan. Mites muuten sun elämä on mennyt? Onko kaikki ollut hyvin tai huonosti vai hyvin huonosti? Aika hyvin ollut tää koko vuoden ajan. Ei mitään erikoista. Vähän tuossa keväällä oli vähän haastetta. Oli vähän menoa ja meininkiä tossa, niin ei sen kummempaa. Onko sä alkanut tekemään mieli päihteitä? No ei tosiaan. Ei. Tekeekö sun ikinä mieli? No ei. Mietitkö sä niitä? Ei. En mä tiedä mitä, kun ei ole mitään annettavaa mulle. Niin. Jotenkin ihan, ei. Se on ihan absurdi ajatus. Niin, siis mietin nyt sitä, että sä alkaisit yhtäkkiä tosta rykimään. Niin, se on jotenkin niin outo ajatuskin. En mä todellakaan mieti noin. Niin, mekään mietitään, mutta se on sellainen hyvä, että kun joskus joku kysyy sitä, että mitä sitten tapahtuisi, niin sitten siinä tapahtuu sen sama kuin ennenkin, mutta mä ajattelin, että on niin paljon menetettävää. Niin, ja itse asiassa tossahan me ollaan viime aikoina saatu uutisia siitä, kun ihmiset on lähtenyt käyttämään 10 vuoden raittiudesta. Niin on. Se vetää kyllä aina aika hiljaiseksi. Et semmoista tapahtuu välillä, että läheiset tutut tuossa niin ollut 20 vuotta vetämättä kamaa ja sitten kaikki asiat niin kuin silleen päällipuolin kunnossa tietenkin, mutta se nyt ei tarkoita mitään henkisesti, mutta lähteä sitä 20 vuoden raittiudesta vetämään sitten kamaa. Onko se sen takia, mä mietin sen masennusjutun kautta, että onko se sen takia, että asiat on niin solmussa, ja se jotenkin sit tulee se vanha juttu, että ei puhuta mistään mitään. Ja sitten kun puhutaan, niin kuunnellaan niitä omia neuvoja, asiat on enemmän solmussa. Ja sitten lopulta se ainoa ratkaisu on vetää jotain ja mennä stikulle ja sanoa, että I'm here, I'm back. I'm back. Niin. Se on, en mä tiedä, se on jotenkin tosi outo ajatus. Tai erityinen ajatus. Ja toivon ja rukoilen, että kaikki nämä tutut, ketkä on lähtenyt, niin on päässyt jo kiittää, että tulee takaisin. Mutta se on niin karseeta, että tommonen tuttu, tai jopa voi sanoa ystävä, niin se, niin tästä lähtee. Niin. Se on niin todellistakin myös, että sitä tapahtuu. Ja vaihtaa tämän elämän siihen, että menee sinne takaisin luukkuihin. Niin onko se maailma on kuitenkin muuttunut siinä, sanotaan 50 vuodessakin silleen, että otetaan nyt vaikka joku X-henkilö, se on raitistunut vaikka 3-40, se on ollut vaikka 20 vuotta raittina, se on kuitenkin nyt 5-60, sitten mennä takaisin maailmaan, niin jengi on siellä 20. Niin on. 30, niin ja sekin koko kuviokinhan siellä on ilmeisesti muuttunut aika paljon, niin. On uusia huumeita ja niin vaikka periaatteessa se on ihan samaa, jotain vedetään, mutta kuitenkin niin sinne niin 20 miesten ja naisten kanssa hihuloimaan, puhumaan päihteistä. Niin. Mutta jos kaikki ystävät, ketkä jos tunnistaa itsensä, niin saattaa yhteyttä. On yrittänyt tavoitella osaa tyypeistä. Ja jos te ajattelette siellä, että tästä ei voi päästä, niin me voin kertoa, että me on ollut niin monessa kriisissä tässä raittiina, että ei ole mitään, mistä ei voi päästä. Niin me on oikeasti ollut niin erojen takia tai sitten tuon masennuksen takia niin syvissä vesissä. Niin mulla joskus yksi kaveri heitti silleen, että
kun me sanoin silleen, että mua ahdistaa, niin sitten se kääntyi katsomaan silleen. Vittu sä et tiedä ahdistuksesta mitään. Me vaan sanoin sille kaverille, että me tiedään enemmän ahdistuksesta kuin sinä. Niin. Ja näin niinku... Toinen nappi lähtee auki. Niin. Ja tämmöinen nopea juttu, että siis tähän palataan myöhemmin, mutta siis äijä mennäisi kuolla kesällä. Niin meinasin, joo. Joo. Tähän ei liity sitten millään tavalla niinkö päihteitä. Eikä oikeastaan tälle mitään tämmöistä periaatteessa sunkaan, että se ei ollut susta kiinni. Mutta... Ei. Mutta siihen ei vielä voida oikein mennä, mutta puhutaan sitä myöhemmin. Niin, ei voi vielä mennä siihen, mutta sanotaan näin, että sekin niinku jännä matka ollut tää vuosi. Oikeasti, että mä muistan sen tilanteen, kun mä tulin kanssa siihen paikalle ja tää käytiin läpi, niin sekin niinku lähensi meitä, mutta tuli vielä enemmän sen drive, että tehdään tätä podia oikeasti siihen malliin, että... Niin tuli. Tuli semmoinen, että nyt niinku tehdään ja eletään. Koska semmoinen tilanne, jos se puhutaan vähän tästä niin sille ympäripyörästä, mutta niin semmoinen tilanne, että se meinaat kuolla oikeasti. Ja me meinasin kuolla. Se oli niinku parin sentin päässä. Niin, parin sentin päässä. Niin, nyt ei puhuta, niin kauan. Niin. Kyllä sitä sen jälkeen niin alkaa ajattelemaan, että hetkinen, että tuossa hetkessä niin me olisin voinut olla kokonaan pois täältä. Niin okei, me saan olla nyt täällä. Niin mitä me teen niin tämän loppuajan? Niin. Koska tää on, me tiedät joku sanoo, että klisee, mutta se on kuitenkin yksi elämä. Ja silleen, että miksi käyttää sitä johonkin ihmeelliseen niin paskajauhamiseen ja johonkin semmoiseen, niin että mitä muut on sulle sanonut, että sun pitää tehdä. Niin tommosia ajatuksia mulle tuli niin vahvasti semmoinen, että me teen kyllä tätä juttua Kaapon kanssa loppuun asti. Niin että enkä kuuntele yhtään, mitä kukaan sanoo. Ja se toinen juttu, niinkö, mitä monesti kohtaa kanssa, että tämä on tietenkin vähän ristiriitainen, että koska ryhmissä me kuunnellaan ihmisiä, jotka on uusia silleen. Mutta jos jollain ihmisellä ei ole kokemusta siitä, mitä me on tehnyt, niin me en kuuntele sitä. Niin me voin kuunnella sitä, mutta sitä ohjeistusta en ota vastaan. Koska ihmiset on just semmosia tavallaan, että tämä niinku vahvistuu sen jutun kautta, että kannattaa tehdä sitä omaa juttua. Jos jollain ei ole kokemusta siitä, tai jollain ei ole sitä, mitä sä haluat tavallaan, niin miksi mä kuuntelisin sitä? Niin, nimenomaan. Joo, kyllä on aika merkityksettömiä juttuja sitten loppupeleissä, kun rupeaa tommoisen kokemuksen jälkeen miettimään, että joku sanoo sulle, että älä tee sitä, että ei, ihan niin kuin bla bla. Mene töihin. Me ollaan töissä. Niin ollaan. Niin sekin on hauska juttu. Mutta kuitenkin toi siis, niin se, että meinaa kuolla, niin kyllä sen jälkeen niin kuin, se on hyvin epätodellinenkin kokemus sille, että hetkinen, mitä tuossa tapahtui silleen. Joo, semmoinen kesän. Jossain vaiheessa puhutaan ihan... Niin, puhutaan ihan kaikista yksityiskohtaisesti. Mutta heti soitin äijälle. Niin, soitit. Mä olin just menossa nukkua. Sitten mä ajattelin, että äijä vitsailee, että älä jaa paskaa. Niin. Ja seuraavana päivänä lähdin sitten Norjaan. Eikö niin olikin jo? Niin oli. Säpsähtelin siinä matkalla hereille, kun me mietin sitä tilannetta. Joo. Aika raju homma. Mutta aika hyvin. Tässä huomaa sen oman semmoisen, tiedätkö, ihmiset kyseli multa sitä paljon, että vaivaako toi asia sua ja silleen, niin sit viikon päästä mä olin unohtanut sen. Niin. Mutta se johtuu nimenomaan siitä, että me ollaan eletty vaikka minkälaisissa tilanteissa ja semmoisissa niinkö vaarallisissa hetkissä, niin toi on vain yksi niiden perään, tiedätkö, silleen. Ja sitten toinen, mihin me annan krediittiä, on tuo vapaaottelu. Jep. Kun se ranskalainen äijä kerran mukiloi mut siellä vapaattelukehässä Pyynikillä ja hakkas kyynärpäällä tuonne takaraivoon ja mulla pää aukesi, niin se on aika tiukka tilanne. Jep. Joo, ja sitten menemättä taaskaan yksityiskohtiin, niin täytyy vaan sanoa, että vapaaottelukokemus todennäköisesti pelasti sut. Aika isolta osalta. Kyllä. Kun se on jännä, että sekin on varmaan duunissa ollut paljon semmoisessa tilanteessa, että se tapahtuu nopeasti ja se kerkeet tavallaan miettimään sitä asiaa. Joo. Vaan sun pitää reagoida. Niin onko sulla semmoisia tilanteita paljon? Mikä? Meni ihan ohi, mä mietin vaan sitä sun tilannetta. No semmoisia tavallaan duunissa semmoisia tilanteita, että sun pitää vaan reagoida nopeasti. Joo. Kerkeen miettimään. Joo. Ne tulee automaattisesti. Niin. Ja se pitääkin tulla automaattisesti, koska sitä varten sä oot treenannut. 10 kertaa olisi tullut tommoinen tilanne, kun joku palava kerrostalo, sitten joku, no sanotaan, että puolialaista nainen huutaa apua. Oikeasti? Joo, niin ihan automaatio vaan tulee, että mä vaan juoksen sinne liekkeihin ja sitten mä kannan se aika usein olkapäällä.
Ja sitten toisessa kädessä yleensä se kissa. Näin sun mielikuva. Joo. Kannattaa lastunta näistä palavasta talosta. Niin tollaista on toi meidän arki on palokunnassa. Joo. Hyvä, että ehtii nukkumaan ja syömään välillä. Onko ne hyvänäköisiä välillä? No se on aina ihan missä. Mä en tiedä, miten se niinku osuu meidän kohdalla joka kerta. Meidän kakkosvuoron kohdalla kaikki yleensä aika missä. Tytytin itseni tulee. Taustalla se soi slow dancing in the burning room. Tommosia tilanteita hakekaa pelastusopistoon. Kyllä, mutta tää on ihan mieletön kyllä ollut tää vuosi. On. Tää on tuonut kyllä merkityksellisyyttä omankin elämään niin paljon. Silleen huomannut, mä muistan, kun mä ajattelin itsestäni vielä joku sen vuosi sitten, että mä en ole kunnianhimoinen ja mussa ei ole vaikka yrittäjähenkeä, niin jumaan suikkaista on löytänyt itsestä vaikka mitä puolia tässä, että kaikennäköisiä projekteja on liikenteessä ja koko ajan tekee tämänkin eteen duunia ja haluaa viedä eteenpäin. Niin. Että ja kaikki on niin mahdollista, että alkaa vaan tekemään näitä juttuja. Mulla on yksi kaveri itse asiassa, joka on alkanut nyt vähän miettimään somejuttuja ja me on sitten vähän jeesaillutkin siinä ja me päivittäin puhutaan siitä. Onko se kello on hirveä koko? Just. Sillä on luontaisia apuja ja muuta. Mä olin sanonut sille monta kertaa silleen, että tehdään niitä videoita, niin vilauta sitä vähän. Silleen niin kuin Fight Clubissa, niin. Että Fight Clubissa oli semmoinen kohtaus, kun siinä elokuvassa, kun ne on leffateatterissa. Joo. Sitten se Tyler Durden, joka on Brad Pittin, se on siellä, niin se leikkaa ne elokuvat siellä, niin se laittaa sinne väliin ison kyrvänkuvan. Mutta se antaa sen olla siinä vaan niin ihan hetken silleen, että jengi häh? Niin ja sitten se näytäänkin, kun lapsi alkaa itkeä siellä leffateatterissa. Niin mä sanoin mun kaverille, että kun sä teet videon, niin pieni semmoinen vilautus. Niin vaan että siinä näkyy jotain, mikä tossa oli. Niin ja se tekee sen, siinä tapahtuu myös semmoinen toinen efekti. Ne katsoo sen uudestaan. Niin jo. Miten algoritmi rakastaa. Niin jo. Joo, ja eikä nimiä, mutta niinku. Niin. Joo. Niin. Mutta tosta se vetää ernetillä. Voidaan poistaa. Tuo nimi pois vaan. Joo. Mutta mutta on oikeasti, on ollut hienoa, että on saanut tehdä jotain tällaista merkityksestä juttua, se on luoda jotain omaa ja jotenkin aina ollut semmoinen fiilis, että niin haluaa tehdä jotain omaa. Ja itse asiassa tuossa kaverit, lapsuuden ystävät, ollut tosi siisti, mutta itse sitä vuoden aikana moni lapsuuden ystävä on sanonut, että niin kuin vuosien jälkeen ottanut viestiä, kuunnellut podcastia, että hienoa ja tiedätkö, muistellut menneitä. Ja, niin muistin semmoisen ilmiön, minkä mä loin jo lapsena. Tai itse mä en luonut sitä, tai mun paras frendi, ei mainita nyt nimeä, mutta Heikki, niin Heikki tuli kerran meidän kotipihalle sanoa vaan yhtäkkiä, että putii. Sitten mä rupesin kanssa sanomaan putii, ja tiedätkö, me sanottiin se tosi kimeällä äänellä. Ja sit siitä tuli putii! Joo, just tolle. Oikeesti just tolleen. Niin siis se oli niinku, siinä ei mitään kontekstia mihinkään, mutta me ruvettiin hokemaan niin tosta oli semmoinen ilmiö, että jengi jauhoi sitä niinku vielä joskus niin kuin aikuisiälläkin edelleen kaikki muistaa siltä kylältä sen sana. Ja se oli hemmetin ärsyttävää. Muistan, kun isommat pojat kiusas mua koulun jälkeen ja yritti ottaa kiinni, kun me huudettiin vaan henkin putii! Putii! Ja sit sieltä tuli eri verta rutia ja shutia. Siis ystävät on kyllä, toi on hyvä juttu kanssa. On niin hulluja ystäviäkin. Itekinhän on ihan täys hullu, mutta mä en tiedä, miksi mulle tuli yksi tarina mieleen. Kerro ihmeessä. Me oltiin mun kaverin kanssa menossa Taimaahan. Joo. Reissu. Teillä alkaa sen nimi. Ei sanota sen nimeä. Se on onnellisessa suhteessa. Komea äijä kyllä. On helvetin komea. Yksi komeimmista, mitä mä oon tavannut. Sitten se soitti mulle näin, että Kaitsu, että mä oon tässä tutkinut vähän juttuja, että kiinnostaisiko sua siellä Taimaassa mennä ampuu lehmiä Singolla? Mitä vittua? Niin se oli kattonut semmoisen, että siellä saa mennä ampuun lehmiä Singolla. Oikeesti? Sitten mä olin se, että mitä sä selität? Että me mentäisiin jonnekin, otettaisiin Singoja ja ammuttaisiin lehmiä. Joo. Joo. Sitten sanoit, että sieltä voi konekiväärikin vuokaa. Aika, menittekö? Ei. Siis meikä jotenkin, vaikka me en ole mitenkään aina niin moraalisesti valveutunut mistään eläinasioista, niin me sanoit, että me ei todellakaan mennä ampuun lehmiä Singolla. Se oli hyvä se kyllä, miksi ei? Me lupasin sille, että me kerron tämän tarinan joskus podissa. Joo. Mä en tiedä kyllä. Mä haluaisin sanoa tälleen kristittynä, että mä en menisi ampumaan, mutta me en kyllä menisi. Siis. Me en ole millään tavalla eläinrakas, mutta että sä kävelet Singon kanssa jonnekin ja ammut lehmän hengiltä. No jokuhan se syö kuitenkin. Niin.
No toisaalta se liha menee hukkaneen ehkä siksi. Me jotenkin. Mä vielä mietin hetken, mutta ennen kuin... Mä oon ampunut singolla itse. Niin, sä oot armeijassa. Niin, mä oon armeijassa ampunut singolla, mutta en ole lehmää ampunut hengitä singolla. Ja ennen kuin some tuomitsette, niin mä en todellakaan vielä tehnyt päätöstä, että mä harkitsen vielä. Niin Kaapo harkitsee, että ampuako lehmiä singolla. Mutta erittäin niinku... Kiva, hei itse asiassa kiva ensinnäkin tehdä 2 jaksoa pitkästä aikaa. On. Ja tämä jaksohan on tarkoitus, tässä ei ole mitään niinku pointtia muuta, kun me vaan tässä annetaan mennä. Ja hauskaahan tämä on ollut taas kerran. On. Joo, itse mulla jotenkin liittyy vielä tuohon lapsuuden kavereihin nuo jutut, niin. Onko sun lapsuuden kavereita paljon hengissä vielä? On, itse asiassa kaikki varmasti niinku tuommoiset oikeat kaverit silleen käyttömaailmasta nyt on kuullut. No siellä oli yksi semmoinen tosi hyvä läheinen lapsuuden ystävä, mikä kuoli. Mutta sitten nämä niin kuin... Huumeisiin kuoli. Niin. Eikö niin ole? Kyllä mä tiedän. Joo. Mutta siellä on paljon kavereita sellaisia, ketkä ei ole käyttänyt ja niiden kanssa on ollut kyllä tosi kiva olla yhteyksissä ja kiitos kaikille viesteistä ja tsempeistä, mitä olet saanut. Ja itse se kotikylä, mistä mä oon kotoisin, niin siellä, jos kuuntelette, niin me tullaan Kakenkaan vetää luentoa teille. Että mä olin vuosi sitten valmis tulee ilmaiseksi, mutta en tiedä onko enää. Että... Nyt ei tehdä mitään ilmaiseksi. Matka kuuluu. Mä oon tulossa sinne itse lokakuun. En mä nyt viitti sanoa, kun kaikki tulee sitten kotiovelle. Lokakuussa tulossa sinne, niin mä voin tulla sitten luennoimaan. Joo. Mutta mehän jatketaan hommia ja onko mitään muita tarinoita? Mietitään vielä hetki, olisiko mitään muuta pikkuhauskaa tähän väliin. Yleensä ne parhaat tarinat on sillä että tulee spontaan. Niin, tulee spontaan. Me mietin niitä etukäteen, mutta niin kaikenlaistahan on paljon tapahtunut. No joo, siis pakko sanoa tämän vuoden yksi korjaavia kokemuksia, tai semmoinen oli, kun mehän lapsena, meillähän ei ikinä ollut mitään sellaista niin kuin, eläinrakkautta meidän kotona. Tai siis silleen, että mä oon sanonut aina että mä oon pelännyt koiria ja kissoja, ja sitten mä oon ruvennut aikuisia tykkäämään koirista, kissosta niin hirveästi. Kaverilla on pari kissaa, niitä mä ihan siedä. Mutta niin tapasin sitten yhden naisen tuossa keväällä ja hänen kanssa sitten tapailtiin, mutta sittenhän sekin sitten loppui Niinhän aina niin, omien tällaisten juttujen takia, mutta hänellä oli koiranpentu ja kiinnyin siihen koiraan kyllä tosi vahvasti ja oli niin hieno huomata, että voit tuntea tekemästä yhteyttä johonkin koiraan. Se oli outo juttu. Mä oon aina pitänyt kaikkia koira-ihmisiä ihan niin kuin mielenterveyspotilaana. Niin mekin on muuten itse asiassa. Että kun ne puhuu, että voi miten pikkupuppeja, se on niin ihana. Sitten mä olin itse ihan samalla. Nyt mä tajuan, että mä pyydän niin kuin anteeksi kaikilta koira-ihmisiltä. Mä oon pitänyt tätä kaikkia mielenterveyspotilaana, niin anteeksi. Ne. Kun mulle sanoo vanhemmat valtionmiehet, että Kaapo, että joskus jos haet naista jostain tai meet iskemään, niin älä mene koirapuistoon. Että sieltä tulee ongelmia ja mielenterveysongelmia. Mä haluan nyt pyytää koko Suomen edessä anteeksi tästä, että mä oon näin ajatellut, mutta en enää, koska se koira sulatti mun sydämen. Muistaakseni mikä ohjeen tuolla itsehoitoryhmissä sai aina aluksi? Muista vieraan hameen alta pullo löytyy. Niin. Niin jos on vaimo ja tyttöystä. Niin jo. Mutta siellähän on semmoinen ohje, niin tää on tämmöinen oikein old school juttu, että ensimmäisenä raittina vuotena hommaat kasvi, toisena raittina vuotena hommaat koira ja 3. raittina vuotena voit ehkä mennä kokeilemaan jotain naista. Niin olikin jo. Niin jos pystyt pitämään ne kaikki hengissä ennen. Niin mulla ei ollut kasvia, mulla ei ollut koiraa, mulla oli toista hoitopaikasta yksi nainen, jota me pani heti ekana raittina vuotena. Että mä skippasin se kokonaan sen vaiheen. Kaikki ne muut vaiheet, mutta hyvin kävi. Joo. Itse asiassa se nainen on mun mielestä käyttämässä nykyään. Onko siinä joku yhteys? En tiedä. Ei kyllä se, koska sitten myöhemmin se sama nainen, niin me olin töissä niinkö yhdessä hoitopaikassa, se oli siellä hoidossa ja se silloinkin yritti vähän silloin, mutta silloin me vedin sen rajan kyllä tietenkin siihen, että I'm working baby. I'm working. Mutta näin niin kuin summa summarum, mä haluan kiittää kai sua tästä vuodesta. Jatketaan eteenpäin. Mä haluan kiittää Aleksi ja sua siitä, että olet ollut meidän vankkumattomana tukena. Ja toivottavasti jatkat eteenpäin edelleenkin, niin se vuosisadan sopimus tulee. Sitä Fyge alkaa tulee. Kyllä, ja mehän ei tehdä tätä Fygen takia, mutta se on ihan kiva se Fyge. Minkä takia sä teet? Me teen sen takia, että me saan puhua näitä juttuja ja kertoa, ja vaikka se kuulostaa semmoiselta, niin me tykkää kyllä siitä, että voi auttaa ihmisiä näillä jutulla. Plus me teen tätä sen takia, että me haluan tehdä podcastia ja jutella sun kanssa tässä ja tavata mielenkiintoisia vieraita. Jep. Tää on semmoinen tavallaan, me huomaan, että tää on nyt semmoinen intohimo, koska mulla on aina tarvinnut olla joku, ennen oli vapaa-ottelu, joku muu, mutta tää on itse asiassa mun intohimo. Me tykkään tehdä YouTubea, me tykkään tehdä somea, me tykkään tehdä tätä teidän kanssa ja niin.
Mutta tietenkin me tykkää Fykestä. Mutta se tavallaan, miksi me alettiin tekemään tätä, niin ei ollut se, että saisi Fykeä. Jos me oltais lähdetty tekemään tätä silleen, että me halutaan tästä mahdollisimman paljon rahaa, niin me oltaisiin puhuttu jostain ihan muusta aiheesta. Niin, koska tämä ei ole mikään mediaseksikas aihe. Joo, ei, ja täytyy sanoa, että ei tässä rikastumaan ole päässyt. Että edelleenkin Volvo on mennyt 2500 euroa ja just löytyi siitä uusi vika ja se maksaa yli 2 tonnia. Että ostakaa Volvo, siitä saa hyvän projektin. Kyllä. Mutta joo, ja edelleenkin... Mutta tämä paita on ostettu somerahoilla, internetrahoilla. Onko? On. Ja nämä housut on ostettu. Älä kerro mistä liikkistä, ei anta mainosta. En. Mutta hei, mä haluan kiittää Tampereen helluntaseurakuntaa. Tampereen helluntaseurakunta ei ole, mä en edusta heidän kantojaan asioihin, tai ne ei ole niinku keskenään mitenkään yhteyksissä, tai no totta kai. Onko se ennenkin helluntalainen? On. Joo. Kristittyjä arvoja jotkut, ja siis mitä mä yritän selittää, että minun mielipide ei ole Tampereen helluntaseurakunnan mielipide julkisesti, eikä niinku ja minun mielipide ei ole taas minkään itsehoitoryhmän mielipide. Niin, kyllä, just näin. Mutta mä haluan kiittää kaikkia niin kuin seurakunnan pastoreita ja kaikkia, ketkä on tukenut ja uskonut siihen, ja ollaan saatu tehdä tätä täällä. Kyllä. Erittäin paljon kiitoksia siitä. Me on myös kiitollinen, että me saadaan tehdä tätä. Tämä tilakin on mieletön. Meidän tuotantohan on myös mieletön. Siitä me on saanut itse asiassa tosi paljon palautetta, että teidän toi tuotanto ja laatu on erittäin korkealla. Ja alusta lähtien siitä on kehuttu. On. Just sanoi, kuka hitsi se äijä. Joku media-alan tyyppi, kenen kanssa jutelin, niin sanoi, että toi teidän laatu on niinku ihan älytöntä. Että meillähän on Aleksella oma firma, että Aleksen sai duuniin kysymällä, mistä Aleksesta saa kiinni? Instagramista napin painelija. Napin painelija tulee tuohon. Niin ottakaa sieltä yhteydenottoa Alekselle, että jos te haluatte niin kuin laadukasta tuotantoa. Kyllä. Mutta jos on se joku kilpaileva podi, niin fuck off. Niin, fuck off. Olette huonompia kuin me. Mutta ennen kaikkea mä haluan vielä kiittää omaa vapahtajani Jeesus Kristusta tästä kaikesta ja kiitos Jumalalle ja näin. Kyllä. Kiitos sinne jonnekin, Jumala. Okei, heittää kans terveiset sinne. Niin, Jumala, kiitos. Terveiset sinne taivaaseen. Tiedätkö sen biisin? Oops, I did it again. Onko sulla mitään loppukaneettia tähän? Ei, kiitos kaikille tästä. Ainakin pitäisi joku Oscar-puheen. Kiitos Kaapo, kiitos Aleksei. Ja tämä jaksohan oli vaan tämmönen ajatusten virtaa vuodesta. Ja hei, pakko aina kiittää vielä äitiä ja isää. Meidän äiti on katsonut tätä mutta alusta lähtien. Onko sinkku? Mä? Niin. Totta kai mä oon sinkku. Onko Aleksei sinkku? Meidänkin on sinkku. Kaikki on Eli me on pysytty sinkkuina. Niin. Mutta onhan tässä joutunut väistelemään. On väistöliikkeitä joutunut. Mä muistan, kun mä olin kerran oottamassa sua tuolla kahvilassa puistossa, niin sä kävelit sieltä Hämeensillan toiselta puolen. Mä katsoin sitä puistosta. Hämeensillan toiselta puolen kävelit, niin siis, jos te tiedätte Raamatusta sen tarinan, kun Mooses jakaa veden kahtia kepillä, niin se oli samanlainen efekti, sä kävelit, niin sä kävelit tälleen kädet vaan levitä, että menkään. Koko ajan joku tuli pyytää numeroa. Niin. Mä muistan, sä sanoit jotain, että mulla ei aika, että mä teen bodia. Niin. Menikö se jotenkin tälleen? Se meni just silleen. Niin ja toi on aika lailla tottakin silleen, että mä teen bodia. Mulla ei ole aikaa. Just näin. Mutta se oli kyllä jännä, mutta saa tulla juttelemaan niin kuin kakelle. Joo, saa laittaa viestiä Instagramissa Kaapolle. Yhteistyö tarkoituksissa. Niin. Mutta hyvä. Hei, kiitos kaikille. Saa nähdä kukaan seuraava vieressä. Ei mitään haju. Ei ole mitään hajua. Tai itse asiassa on varmasti, koska tää tulee vaan ihan yhtäkkiä, koska tää oli yllätys teille kaikille. Kyllä. Kiitos. Kiitos.